kaikki oli yhtäkkiä taas paikoillaan, niin oikeasti sitten tuli sellainen kunnon sen olo ja sitten oli niin, että kyllä se on niin worthy, että silloin kun sulla on itse paljon duunia ja sä et pysty niin paljon kotihommiin keskittymään, että se apu on olemassa. No sellaisia hetkiä, kun mä todella kaipaisin, että se ympäristö on semmoinen rauhoittava ja siisti, on tietenkin se silloin kun himas on kaikki pitkin ja poikin, vaatteet sekaisin ja on pölyä ja muuta, niin sitten koittaa tehdä duunia ja sä huomaa, että se fokusoituminen on ihan mahdotonta. Mieli ja se tila, niin ne on kyllä jotenkin pelaa ihan yksi yhteen. Tuossa hetki sitten meillä oli just ollut rouvan kanssa molemmilla semmoinen tosi pitkä stretch, että oltiin koko ajan, oli jotain töissä ja projekteja. Huomasin, että tämmönen yleissiistiys kotoa oli vähän niin kuin päässyt katoamaan, että siellä oli kaikissa laatikoissa kamat oli huijan hajan ja pyydettiin tämmönen vähän kokonaisvaltaisempi kodinhoito, missä saatiin kaikki järkkää. Niin kaikki oli yhtäkkiä taas paikoillaan, niin oikeasti sitten tuli sellainen kunnon sen olo. Cleaning Angels käy meillä, niin 3 sanaa, mitä tulee ekana mieleen. Mulla on luotettava, hyvän tuulinen ja toimiva.